Tervetuloa Pirkkalan kurikkaan. Minä olen Hannu Majava Remax Centeristä. Tiesithän, että Remax on maailman suurin kiinteistön välitysketju. Olemme nyt osoitteessa Saunamäki 19. Meillä on myynnissä takanani olevalla vuokratontilla oma kotitalo. Talon huoneistoala on 117 neliöä. Rakennusoikeutta on vielä jäljellä. Talo on kaksitasoinen. Alakerrasta löytyy keittiö, makuuhuone, saunatilat ja WC. Yläkerrassa on suurehko olohuone, kaksi makuuhuonetta, WC. Yläkerrasta on myös käynti kivalle takapatiolla. Pihassa on myös autokatos ja varasto. Pirkkalan kuntorata menee ihan välittömässä läheisyydessä. Nyt sinulla ja perheelläsi on loistava mahdollisuus muuttaa palvelujen Pirkkalaan. Tule ihmeessä tutustumaan!